kerta. Mutta tämmösiä. Anteeksi oma tämmöinen ikäni ja en uskalla naisille puhua sen takia kerta, että minun pitää ekana nähdä, että minkälainen on kyseessä, ja uskon, että meillä on yhtä paljon varmaan kokemusta toisesta sukupuolesta meillä kahdella, että vaikka meillä on ikää kumminkin jokseenkin paljon, että ikäero on jokseenkin paljon, mutta se ei ratkaise tässä hommassa mitään. Minä en itselleni oikein tee mitään mielelläni. Minä olen ihminen, joka on auttanut pääasiassa kaikkia muita, mutta itseäni en aina niinkään. Minä kohtelen aika huonosti, olen kohdellut itseäni näinä vuosina. Jäänyt liikkuminen vähemmälle ja huonona puolena, että olen ottanut alkoholia silloin tällöin, mutta sitä todella vähän. Se poltat tupakkaa ja en ole tarvinnut lääkärissä käydä varmaan 40 vuotta, tai siis apteekissa, mitään lääkkeitä en ole käyttänyt noin 3-40 vuoteen. Että kun ei ole tarvinnut suht terve ollut, ja lääkärissä nyt joskus käynyt näitä perustarkastuksia ja painoakin kuulemma on tullut vähän, mutta minä uskon, että se lähtee silloin pois, kun vain sanoit, että sinun pitää liikkua, kun sinä sanot, että sinun pitää suhteessa, että minun pitää liikkua, niin kyllä minä uskon, että se lähtee sitten pois. Mutta rakkaudella teille kaikille naisille 20, kun tämä on avoin rakkauskirja, mutta tarkoitat vain sinua, en ketään muita. Mutta minä sanon tälle, kun tälle YouTube-videolle tulee katsojia, niin he ei voi tietää, kenelle minä tarkoitan tämän. Niin laitetaan tämä avoimeksi heille. Ei itseäni varten, kaikkia muita miehiä varten. He ottavat niin kuin oppia tästä kirjeestä jotenkin. Niin sinulle kaikella rakkaudella toivon, että meidän seurustelumme voisi alkaa ja toki haluaisin viedä sinut treffeille, vaikka sitten silloin lauantaina perjantain jälkeen, jos se sopii teille tai sinulle. Minä aina tykkään teititellä kaikkia ihmisiä, kun en oikein ole oppinut oikein muuten puhumaan ihmiselle. Niin avoin kirje. Niin olkoon tämä kaikille 20-37-vuotiaalle naisille, koska minä en halua ottaa niitä korjata ihmisiä enää tässä vaiheessa kurssia, kun ihmiset tarvitsee antaa hyvä, kaikki se hyvyys, mitä itsestä on, he imevät pois nämä, jotka ovat paljon kokeneet, mutta antaa kyllä paljon, mutta se ei ole semmoista, kerta nämä, jotka on paljon kokeneet, ne haluavat kokea vielä enemmän, niin ne eivät pysy minun rinnallani. Sen minä omasta kokemuksesta, minä olen ihminen, joka oppii toisten virheistä, koska itselleni en ole suonut tehdä virheitä paljoakaan. Toki niitäkin on tullut, mutta hyvin vähäsen minä katson ympärille ja opin niiden toisten ihmisten virheistä. Mutta tässä sinulle
hyvä nuori nainen, 20-37-40-vuotias. Niin, kun ajatellaan, ikäni olisi semmoinen 55 vuotta. Joo. Mutta minun kokemuksella voin tällään sanoakin. Niin. Ja rakkaudelle sinulle, darling, tai girl, tai jotain. En mä oikein englantia oikein sillä lailla osaa. Rakkaudella sinulle, hyvä nainen. Toivoo Timo Huhtanen alias Herra Nunnu 47. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa sinne ja elämän jatkoa. Se on moro.